Mistä vaan kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Me pelataan yhden tytön kanssa, jonka nimeä mä en voi vielä paljastaa. Okei, 500 tykkäys tälle videolle, niin me liikataan kuka tyttö hän on ja tehdään uusi video sen kanssa. Ja muistakaa kaikki laittaa koodia arskaa kahdella loppu item shoppiin, koska se tukee meitsiä ja se on paras tapa tukea mua, se on kaikille teille ilmaista. Nauttikaa videosta. 500 liikeä vitusti, tajuakko pälli? Ei se multa mitään pois, niin kuin pälli. Ei se multa, ei mä hävittäis mitään. Semmonen challenge. Tää on liikaa porukkaa. Vittu, onks se mua kiinnostaa vittu, että paljon se likeä on, mutta tää on semmonen mahdollinen, niin mitä sitten? No on ainakin täällä. Oi vittu, se on mun boksissa vittu. Sä etti tsukkiukin, mikä vois olla parempaa? Mitä vittu? Tää on varmaan joku. Ei oo. Pränkki oli. Mä avaan näitä arkkuja täältä, hauska. Joo, et sä vittu fiilaa mun killiin, broidi. Ihan sut makasin kon. Onks se hyvä? Vai mikä? Tuo on pinkki auto. Tuohan sen keskellä on bratsingin meillä, tuo on nursu. Ja senkin on Mercedes pinkki. Mitä on? Joku. Mä en tiiä. Mä oon vitu hieno. Chatti, kattokaa, mutta tästä tulee leikit 30 pommin peli. Mikä? 30 tappaa. Mitä vittua? Eiks täällä haulikko olekin parempaa? Shit on! Sininen pumppu täältä, minkälainen kifti? Shit on, bro! Hei, tuu hakee toi! Mikä? Täällä on tämmönen... ihan hyvä item. Tossa on laama. Aika söpö. Voiks se ratsastaa? Ei. Miksi? En tiiä. Vitsi, mä en halun. Mä tän. Joo, mä tuun. Oh fuck, mistä mä kuolen? Ai vittu. Vittu, ei vittu. Tänne äkkiin. Mä meen piiloon tänne pensaan tai... vittu. No niin, sinne meni. Koko kanaa meidän seuraa jumala. Tappat sen. Ei jätä, mä paskoin noin kaksi. Täällä on vissiin lisääkin pelaajia. Mistä et sä te olla tätä vitu... tota vitu haulikko käteen. Sä hakee mun korvin kult. Kato mä haen. Yes. Mä menen jo puskeen. Juu, me ei kyllä aseen. Tässä on niin paljon potentiaalia, saa paljon killeen, niin pakko mennä nopea. Ei vittu, toi on kyllä mun kille. Tää on mun näköinen tämmö. Ei tää anna vittu taas kautta tuota haulikkoa. Tää on paskaa sätty. Oha. Ai jumala, että pomppi. Tää vittua. Ei.
on, bro. Mihin toi vihu meni? Oho. Shit on, bro! Pitääkö laittaa koodia Arskaan kahdella on loppu iten sotti. Arskan ihan vitun paljon sitä, että laittaa. Hei, tää, mä tarvitsen ehkä apua. Mä tuun. Missä oot? Miks mä en näe sua? Onks tää vuoren? Mä oon jossakin täällä. Joo. Tätä en mä tuu kuoleen näille pelaajille vittu. Herkörli face revialli. Ui vittu talvikuja. Varo ne on siellä, varo ne on siellä. Ne yhtään siis, mun on pakko mennä tähän näin. Oo, tappaaksen sut. Ui persele. Mä lupaan kostaa niille sun puolesta. Mä lupaan tehdä asioita niille. Mä lupaan tehdä asioita niille nyt oikein tosta hyvästä. Sano niillä, että sä oot siellä tommonen pommi. Mikä vois vielä mennä pituille? Mä ammutaan muualta, niin vittuu. Hyi vittu chatti! Hyi tuplave chatti! Vittu tuplave! Jättäisikö toi nyt mun rauhaa, että mä saan vedä tätä. Chatti tuplavee chattii, vitun tuplavee. Kattakaa mitä mä teen tällä launcherilla tällä. Kyt pommitsätti on täynnä jo, naps. Nyt käy helikää striimille. On
Istu! Ai vittu. Ai mitä mä en saanut vieläkään tästä kaariin? Mitä vittua? Miten me saatte missaa näin paljon sotteja? Tuo paskoi noi chatti, hyi saatana. Tää on hyvä peli. Mä vaan saatte pommita singolta tähän meemmin. Hyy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 
chatit kaikki koodi arskaa kahdella on loppu item shoppii. Se on paras tapa tukea meitä, koska on kaikille ilmasta. Mitä enemmän jengikään laittaa sitä sinne, mä laitan Battle Passen jakoon ja... ja giftejä katsojille. Okei, mitä, kuinka ränkki me saatiin, okei? Diamond 2.